Ja laittaa tuo pumppu päälle nyt, minkä muistin. Nyt kun se vielä muistaa, aloitetaan siitä, pumppu päälle. Eikä ennen kuin viini. No niin, mehän päästiin tekemään viimeisen koekäyttö. Tällä kertaa vähän hallitummin, mitä se edellinen kokeilu oli. Eli nyt katsottiin paikka ja välineet sen mukaan, että oltiin varauduttu vähän paremmin, jos sinne jotakin odottamatonta meinaisi käydä, mutta edelliskertalta jo opittu aika hyvin ja jopa tää meni niin hallitusti, että tuntuu vähän tylsältä tapahtumalta verrattuna sen edelliseen. Niin, katsotaan vähän tuo kuvaa. Eli tuossa oikealla näkyy tuollainen sininen tynnyri. Siellä on vesi, mitä me kierretään pumpulla. Siinä on vettä noin 100 litraa. Sitten tuossa kohtaa näkyy ahtopainemittari, mitä voi koittaa tiirustaa. Siinä vähän se liikahtelee. Sitten se ylempänä näkyy tuo kaasuläppä, mihinkä pystyy kohta puhalletaankin tuolla lehtipuhaltimella ilmaan. Niin sen asentoon sinne voi myös seurata, näkee vähän kuinka sitä koetaan hallita. Aika paljon muuta letkua tilpehöriä tuossa ne on laitettu kiinni, mitä tässä ei käytetty. Kokeiltiin aluksi tuolla paineilmakompressorilla laittaa se käyntiin, mutta se ei onnistunut. Siirryttiin sitten tuon lehtipuhaltimeen. Pistetään video pyöriin ja katsotaan mitä se onnistuu. Nyt se on. Lähtöpainekin nousee. Anna rekordi päälle tuolla. Aloitetaan nopeasti rekordi päälle. Kaasua. Ei se mitään. Ota nyt suoja.
toinen. Joo. Anna vähän kaasua. Anna. Joo. Bensa loppu pirulla. Polttinen halottu. Joo. Se oli nopea. Voi hyvä halonpolttolaitos, muuten pystyy. Uistukaas teidän vesi. Niinkö? Joo. Äkkiä käy. Äkkiä vähän käy. Noniin. Ailee. Ja se niin äkkiä lämpö. Täällä meni lämpiä. Paljonkin No lämpiä. katsotaan. Vähän tekee mieli vielä liikkua. No pikkusen. Joo, pikkusen. Tää on varmaan just se hetki, kun joku putoaa puusta. Älypöntössäkin nousee jo savu. Hop. Mitä se tuli sakkasi? Se toimii näköjään se hukkapartilla liian hyvin. Se sammuttaa sen. Hukkaportti käy ihan tuossa toimimaan. Otetaanpa se vanne. No se vammoa tällä puolihallituksella. Joo. Mieluummin tuolla, että saa happea. Joo. Kävi. Mitä hukkaportti rajoittaa puolisotaarisen potkaisen paineet pois. Se reilu 20-25 astetta, että ne käy muuta vedenlämpöisiä, kun hän menee. No niin, koekäyttöhän oli sinänsä ihan menestys. Laite toimi. Pois lukee joku pikkujutut, kuten se painelmakäynnistys. Ja sitten siinä ohjauskapulassa ne kaikki nappulat ei aina tahtonut toimia, mutta se selvisi myöhemmin, että se johtui siitä, että mulla oli huono akku tuossa vehkeessä. Että se releohjaus ei jännitteen alenemisen takia vaan tahtonut aina toimia. Mutta pääosat toimi hienosti. Se oli oikeastaan aika helppokin hallita sillä kaasukahvalla ja vaijerilla. Ei lähtenyt sillä lailla laukalle, mitä
mitä vähän jännitettiin. Ja lämmitystehokin tuosta laskettiin, mitä siihen veteen saatiin sitä siirtymään, niin vähän reilut 100 kilowattia tuntuu olevan voimaa. Toki suuri osa lämmöstä varmaan menee taivaan tuuliin, mutta ton verran tosiaan saatiin siihen veteen tarttumaan. Hyötysuhteesta en uskallisi arvata vielä mitään, mutta aika hyvin tuolle polttopuun tuntui maistuva. Mutta katsotaan sitten, kun tällä vaikka paljon lämmittää seuraavan kerran, niin siinä voi sitten varmaan laskeskella vähän, että paljonko siinä puussa on energiaa, paljonko meni aikaa ja muuta. Niin kerrotaan lisää numeroita sitten. Mutta kiitos jälleen seuraamisesta ja ensi kertaan.